Näyttelijä Ilkka-Aro, vietät tänä vuonna merkittävää vuotta, eli 35-vuotista taiteilijajuhlaa. Miltäs tuntuu? Aika uskomattomalta se tuntuu, että minne vuodet ovat kadonneet ja että niin kuin on jaksanut näinkin pitkään yhdessä ammatissa, ainakin nykypäivänä ajatellen se on aika pitkä aika olla kerrallaan pätkätyöläisenä, niin kuin tästä teatterissa voisi sanoa. Minkäs ikäisenä tiesit, että tieko johtaa näyttämään? Minkä ikäinen ihminen on toinen luokka keskikoulua? 8. No se oli suurin piirtein 8, joo. Limingassa asuttiin ja Ouluun tehtiin sitten teatteriretki luokan kanssa. Oli Sanny Kortmanin koulu ja sen mä vaan muistan siellä parvella istussa, että toi on tonne. Se oli se tuoksu ja kaikki jotenkin. Kaikki sanoo näin, mutta näin se ihan oikeasti menee. Et silloin karis ne lääkärihaaveet sitten. Jaha. No lääkärihän se kaikilla on se ensimmäinen. Tai lakasinkoneen kuljettaja. Ei siihen aikaan ollut lakasinkoneita, ei ollut. Kyllä ne käsin lanattiin sitten. No, mihkäs tie vei sen jälkeen? Ura oli niin kuin tiedossa. No ei se nyt tiedossa ollut sitten. Mähän vietin semmoisen lapsuuden, että me muutettiin hirveästi. Mä kävin kouluun Riihimäellä, Sodankylässä, Limingassa 2 otteeseen, Oulussa, Tuusniemellä. Että kyllä se oli semmoista kulkurielämää meidän perheellä, niin kuin isä sitten löysi mieluisen paikkansa ja Tuusniemelle. Ja siellä mä menin ekan kaksi mitään töitä, avustajan hommia. Ja mä pääsin avustajaksi siihen yhteen juttuun ja mä oon Olavi Pötyryn hymyilevä potilas. Ja ilmeisesti olin sitten jonkun mielestä sen verran hyvä, että sanottiin, että syksyllä aukeaa näyttelijäharjoittelijan paikka, jos haluan hakea. Niin paikka on minun. Mä pistin paperit hakuun ja sillä tiellä mä nyt oon, että tämmönen amerikkalainen prinsessataru tässä oli kyseessä. Elikkä niin kuin työn kautta oppinut? Työn kautta oppinut, joo. Mä en ole käynyt mitään kouluja. Mulla on siitä oikein oikeuden todistuskin, että aikoinaan Vaasassa, jos joku muistaa, käytiin oikeutta Marilena Haapasta vastaan hänen erottamistaan ja saatiinkin hänet sieltä pois. Ja mä olin Haapasen puolesta todistamassa oikeudessa ja syyttäjäpuoli katsoi suureksi argumentiksi sen, että mä en ole käynyt teatterikouluja, niin mä en ole näyttelijä, mä en tiedä alasta mitään. Mulla on oikeuden päätös siitä, että mä en ole näyttelijä. Käykö se työhakemuksesta? En mä tiedä, mutta taidan olla ainut Suomessa, jolla on tällainen päätös. Monessako teatterissa olet ollut kiinnitettynä? Mä oon nyt Porissa, tää on 3. Mä aloitin siis Joensuussa ja sieltä Vaasaan ja Vaasassa vierähti 25 vuotta peräti, joo, vai 26. Ja nyt on sitten viime syksynä aloittanut täällä Porissa. Kuinka paljon näyttelijälle merkitsee teatteri, eli tämä koko yhteisö, missä toimitaan? Kyllä se merkittää kaikkea. Eihän mä osaa puhua omasta puolestani, kun on niin monenlaisia. Mutta mullehan tästä on tullut niin kuin itse asiassa, kun mä oon harrastajateatterin kasvatti, niin tämä oli niin kuin henki ja elämä. Ja tällä hetkellähän tämä on pelkästään niin kuin henki ja elämä. Et ei mulla oikeastaan mitään muuta elämää ole tuolla ulkopuolella. Mulla merkittää hirveän paljon. Ja nimenomaan työympäristö, työtoverit, johtajat, kaikki ympärillä. Ja sitten tietysti talon fiilinki, että niin kuin esimerkiksi tämä Pori, niin kuin tämä on Suomen vanhin teatteritalo, niin tämähän on niin kuin jo tunnelmaltaan sellainen, että täällä jotenkin väripumilainen henki leijailee väkisin noissa seinissä. Täällä kuulemma kummittelee. Joo, niin mä oon kuullut, mutta mä en ole vielä nähnyt. Ja tässä on vähän se paha puoli, että Porin teatterihan tehdään remontti, että rakennetaan tämä pieni näyttämö, missä nyt ollaan, niin täysin uusiksi. Tähän tulee uudes rakennus tuohon viereen, että ollaan 1 vuosi täältä evakossa, tehdään vaan isolle puolelle, sitä menee iso puoli kiinni ja siellä tehdään vaan tosin kunnostustöitä ja näin, että se pannaan sitten viimeisen päälle kuntoon. Että se tulee olemaan vuosi silloin, jolloin ollaan tuolla ympärinsä pitkin kaupunkiin erilaisissa tiloissa, mitä löydetään, niin tekemässä pienempiä juttuja. Ja sitten syksyllä 2017 on koko talon suuret avajaiset. Mä en tiedä, että siivotaanko siinä se kummitus pois. Se on ikävä kyllä nykyisin on vähän niin, että ei saa, mutta kun ne tahtoo viedä kaikki pölyt tuolta nurkista ja kuka sen tietää, mikä hämähäkin verkko se tuolla on. Nyt eletään
aika kriittisiä vaiheita niin kuin talouselämässä, niin kuinka paljon sen heijastuu teatteriin? Kyllä se heijastuu koko ajan totta kai, että kyllähän teatterissa on ihan samalla tavalla kuin muuallakin, niin nämä säästötoimenpiteet pakkolomien tai mikä se nyt on, mikä se on se virallinen termi, kun ollaan aina vähän aikaa. Pakkoloma on ihan hyvä. No pakkoloma niin, mutta teatterissahan se on kerralla mahdoton, että se täytyy sitten monissa teattereissa se on jo käytössä ja sitä vähän niin kuin vapaa-päivä siellä toinen täältä, josta otetaan palkka pois. Että on kuitenkin kollektiivista työtä, jos täältä yksi puuttuu, niin koko homma seisoo, että se täytyy teatterissa säästää luojan kiitos onneksi vähän muusta kuin pelkästään työntekijöiden palkasta. Ja hitto kattokoon teatteri, jotta se palkasta kiinni, kunhan saisi vaan työtä tehdä. Jos palataan tuohon työntekoon, niin mikä on ollut uran aikana miellyttävin tai mieleenpainuvin rooli? Tämä on se kysymys, johon niin kuin kaikki vastaa miettien ja näin. Kaikki sanoo, että ei ole. Kaikki on niin kuin se, joka juuri tehdään, sitä harjoitellaan tai sitten, että kaikki on sama-arvoisia. Ei ne ole samanarvoisia, kyllä niitä on niin kuin Leo Lastumäki sanoi kerran hyvin aikana, että kerran 5 vuoteen tulee vastaan rooli, jonka sä tunnet omaksi, johon sä paneudut niin kuin karvoinispäivine sisuskaluja myöten ja kaikki muu siinä välissä on ammattiharjoittamista ja kyllä se vähän semmoista on. Jos se nyt pitää jotain kaivaa, niin Niskavuoren Akusti oli yksi. Ulkomaalaisen Charlie, jos kukaan niitä enää muistaa, niin se oli toinen. Sitten oli tietysti tuon Mozartin toi Salieri, jossa mä en onnistunut, niin sekin oli hirveän hyvä virstanpylväs ihan oikeasti uran tiellä. Että näki niin kuin, että missä on ne rajat, minkä yli pääsee ja ponnistelee. Monet odottaa, että mä sanon luolamies, mutta onhan se ollut mulle niin kuin hirveän tärkeää. Kyllähän harvoin 5 vuotta niin kuin ammattiteatterissa, repertuariteatterissa pyörii sama näytelmä. Että on se ollut siinä mielessä, mutta urani aikana semmoinen niin sanottu huippu, mutta en mä tiedä, onko se niin kuin henkilökohtaisen kehityksen kannalta niin. Se on vähän semmoinen, että pelle, mikä pelle. En mä yhtään vähättele, kiitos arvoisa yleisö, että on saanut vetää sitä näin kauan. Mutta sehän meni Vaasassa täysille katsomoille ja ilmeisesti täällä Porissa sama juttu. Jostain syystä kyllä. Porilaiset on fiksua porukkaa. Tämä on ollut täynnä tämä pieni puoli joka ainoassa esityksessä. Ja jatkuu vielä ensi vuonnakin, että 6. vuosi lähtee vielä pyörimään. Mikä on pisin yhtäjaksoisesti Suomessa jatkunut näytelmä? Onko tietoa? Mä en ole varma. Mä en muista miten kauan meni. Se on todennäköisesti Kansallisteatteri pitää sitä ennätystä. Se on ollut, olikohan se viulusoittaja katolla. Mutta mä en muista niitä vuosia, mutta silloin jo suuret näyttelijät muistan jostain vanhasta aikakauslehdestä lukeneeni, että puhuvat, että eikö sitä kukaan nyt talolla sen verran rahaa pitäisi olla, että saadaan tikapuut ostettua, että saadaan se palas sieltä katolta, että alkaa jo vähän kyllästyttää se venkutus. Mikä nyt tänä päivänä varmaan tuommoinen lause riittäisi niin kuin ihan perustelluksi irtisanomiseksi ilman mitään neuvotteluja. No, ei kai sentään. 35 vuotta on takana. Mitä seuraavat 35 vuotta? Teatteria. Ei tässä osaa, niin kuin, en mä osaa enää nykyisin ajatella, että mitä tulee. Kyllä se on nyt tapahtunut semmoinen luovuttaminen, että tämä mennään niin kuin päivä kerrallaan ja vuosi kerrallaan. Ja ei itse asiassa edes vuotta kerrallaan, päivä kerrallaan katsotaan, että kun paikat alkaa krempata ja näin ja sitten niin kuin ei oikein uskallakaan ajatella sitä, että eihän tässä ole enää kuin 3-4 vuotta eläkeikään, että mitä sitten. Mutta kyllä mä sitten vaikka rollaattorin avulla tein jotain, kyllä noita monologeja riittää, että kyllä mä uskon, että mä oon semmoinen vanha sirkushevonen, että mä oon pakko tehdä koko ajan sitten jotain. En mä uskalla edes ajatella eteenpäin, ja eikä tässä iässä mitään hittosta tietää. Ja tämä on varmaan semmoinen ammatti, että se kulkee loppuun asti mukana. Kyllä, no mulle se ainakin varmasti tulee tekemään, niin onhan niitä ihmisiä, jotka pitkän uran jälkeen pidemmän kuin minä, niin jää eläkkeelle ja se loppuu siihen. Sitten aletaan hoitaa puutarhaa tai kalastelemaan ja unohdetaan koko homma eikä mietitä sitä sen jälkeen. Niinhän se on vähän joka alalla.
Mulla se kulkee kyllä mukana varmasti, joo. Mitäs silloin, kun teatteri ei ole mielessä ja harrastukset, mahtuuko niitä mukaan? Ei mä nyt tiedä mikä on harrastus, se on niin hirveän tylsää. Mä katson leffoja hirveän paljon, mulla ei ole telkkari edes, mulla on semmoinen pieni, mitä voi vatsan päällä katsoa, kun pitkällään näköttää semmoinen DVD-soitin. Et leffoja mä katson hirveän paljon ja kirjoja mä luen hirveän paljon. Nyt on kremppojen takia pakko ollut ruveta käymään kävelyllä ja näin, mutta onneksi mä sitten tämmöisen pikku digipokkarin ostin, että mä nyt kuvailen oravia ja lintuja ja jäälauttoja ja puitten oksia ja tällaisia, että se on niinku. Muuten mä en pääsisi niinku liikkeelle, mä kehtais lähteä, mä vaan jäisin sohvalle makaamaan, että ei, kyllä ne harrastukset, ne on nuoruuden ajoilla. Minkälaisia roolia on tulossa nyt? Pystytkö sanoa vielä tässä vaiheessa, nyt ihan lähitulevaisuudessa? No sen verran pystyn sanomaan, kun kerran toi on ohjelmisto jo julkistettu, että kvartettiin nyt ruvetaan harjoittelemaan täällä Porissa. Kuukauden päästä alkaa harjoitukset, ensi-ilta on syksyllä, että siinä tulee nyt sitten taas hieman haastetta, onhan se nyt. Niin, sehän on muuten yksi niitä, kun se Hesas meni, niin tämä klassinen, missä oli pöystit ja muut, niin sehän pyöri montako 7-8 vuotta, että se on yksi niitä pisimpiä Suomessa kerralla ohjelmistossa olleita. Että toivottavasti se nyt sitten nappaa meilläkin, että sitä saisi sitten pyörittää useamman vuoden. No mitenkäs kun Porissa ollaan ja kesän oot kesälomalla ja Pori-jatsit? Okei, Pori-jatsit jää pois. Ei mä kysy tuossa että mitä tulevaisuudessa. Joo, ensi kesänä tankki täyteen Lappajärvellä. Ai jaa. Joo, sinne nyt sitten sankoin joukoin kaikki. Ihan lyhyesti, miltä tuntuu katsoa uraa taaksepäin? Ootko tyytyväinen? On. Kyllä mä jonkin verran on sitä kelannut ihan oikeasti ja katsellut vanhoja lehtileikkeitä. Isä ja äiti antoi mulle 25-vuotistaiteilijajouluksi, kun mä en ole kerännyt koskaan mitään lehtileikkeitä, niin niillä oli kaikki arvostelut, mitä musta on ilmestynyt lehdissä, antoi semmoisen leikekirjan, ja mä nyt sitä nyt sitten kattelin. Ja pääsääntöisesti ihmettelin, että siellä on ilmeisesti tehnyt suhteellisen hyvää työtä, että mutta mä oon ollut niin kuin vähän niin itsepäinen, mä en ole tullut ohjaajien kanssa oikein toimeen. No mä vähän itse määrittelen, että kenestä mä tykkään ja näin, joka on paha puoli sinällään, mutta kun se johtuu vaan siitä, että mä haluan niin kuin itse ratkaista sen roolin tekotavan ja sen rakenteen. Mutta tämä mun itsepäisyyteni ja tappeluni ja kaikki tällainen, niin pääsääntöisesti se on mun mielestä johtanut kohtalaisen hienoon, hyvinkin epätasaiseen uraan. Mä oon hyvin tyytyväinen, ei mulla ole mitään ei hampaankolossa, ei suuria laakeriseppeleitä, ei mitään. Tää on ollut aika soljunut vuodet aika mukavasti. Ja sen tiedän, että yleisö on myös tyytyväinen suoritukseesi. Joo, näin mä oon antanut itselleni kertoa ja mä oon siitä hirveän tyytyväinen, koska sehän on sitten toisten mielestä se ei ole onnistumisen merkki, koska sillä on ollut ramppihuora, mutta onhan mä vähän sitäkin. Musta on niin kuin kiva, että siellä istuu yleisö, jonka kanssa pelataan peliä, eikä niin kuin hypitä ja pelleillä niin kuin silleen, että mepä täällä nyt näytetään teille, että me tehdään teille nyt tällaista, kuulkaa ja teidän täytyy. Paskan marjat se. Niin, naurata, kun teidän pitää ymmärtää jotain ja saada jotain yhteiskunnallisia elämyksiä. Paskan marjat, se ei kuulu teatteriin. En mä tiedä, onko mä näyttelijä. Musta on tullut niin kuin, itse asiassa, mä lasken itteni enemmän, jos pitäisi sanoa, niin mä oon niin kuin jotenkin rillumarei-viihdyttäjä. Että kyllä se sieltä nuoruusvuosilta rillumarei-kulttuurista on aika paljon kummunut toi mun teatterinäkemykseni ja tekemisenikin. Ilkkaro, kiitoksia ja vielä kerran onneksi olkoon. Kiitos paljon.